Joo, kotona oltaisiin sekaisuuden keskellä, siis täällä on vähän tällaista näin, niin kun ettei oikein tiedä mihin päin tänne taas säntäilis, mutta semmoista sattuu, minkä sille voi. Jos on sekasta, niin on sekasta ja silleen, kun ei kerkeä siivoamaan, niin ei kerkeä siivoamaan, ja kun ei hirveästi huvita siivota, niin se on vähän sitten välillä tällaista aina. Ja se on kuulemma minun vika. Se on minun vika, koska täällä on tällaista. Minun pitäisi pystyä siivoamaan ja huolehtimaan näistä paikoista, niin kuin varmaan oikeasti pitäisikin käytännössä tehdä, mutta se vaan nyt menee niin, että nyt ei ole ollut intressejä eikä resursseja, eikä kauheita intoa tämmöiseen asiaan, niin täällä on nyt vähän sitten tällaista. Mutta mä nyt kun ajattelin asiaa silleen, että mitäpä sitä sitten täytyy tässä turhaan niin kuin jännittää, että kyllä noi kammat tuossa paikallaan pysyy pitämättäkin ja näin, että katsotaan sitten kun alkaa tulla torakoita tai luteita, että ehkä se sitten siitä pikkuhiljaa sen jälkeen ja rottia sisälle. Nyt ei vissiin tää rottia olla vielä, mutta kauheasti ainakaan, toivottavasti. Mutta onhan tää nyt käytännössä vähän tällaista ihan oikeasti, että kun ajattelee niin kuin en mä nyt mitään väitä, mutta jos tää niinku vähän tälleen menee tää kuvio tässä, niin mulla on kirjaston kirjatkin palauttamatta tossa. Ne on nyt ollut jo viimeisen uhkauksen jälkeen kai 3 viikkoa tai jotain semmoista. Ja en ole vieläkään saanut niitä viedäksenkä varmaan saa. Ei oo paljon huvita. Varmaan sakkoakin ties kuinka paljon sinne suuntaan joo ja silleen. Se on vähän sellaista, kun on niinku, jos on ahdasta, niin on ahdasta. En minä mitään valita, mutta jos kun ei oikein tosiaan ole aikaa tuommoisia kaikki juttuja järjestellä, niin silloin pitää vaan sitten antaa olla. Koska täytyy kuitenkin katsoa, että tärkeimmät asiat pitää hoitaa ensiksi silleen. Niin kuin nyt vaikka netissä olo on paljon tärkeämpi asia kuin mikä siivoaminen tai muu tämmöinen. Tänäänkin tulin vasta 6 jälkeen tänne, vai olisiko se ollut 7. Ja voisipa mieluummin voinut vaikka pistää sen leirin pystyyn sinne ja olla yötä siellä. Mutta siellä vissiin tulee hälyt jossakin kohtaa, niin ei viitin jäädä yöksi. Kun sitten tulisi varmaan jotkut vartijat kimppuun, eikä sekä nyt välttämättä ole kauhean kiva juttu ja silloin. Saatiin sen tänne loimet sinne puihin, että pääsee jossain vaiheessa kutoon niitä sitten pois ja katsoo, niin miten motivaatio riittää. Voi olla, että motivaatio on pikkasen hukas, mutta se on ollut nyt jo tämmöisen 1,5 vuotta hukassa, että toisaalta tämä on mikään ainutlaatuinen ja uusi ilmiö, että pikemminkin päinvastoin. Mikä se hiiremäyttä oikein valkkaisi, kun täällä on niitä hiirulaisiakin sitten. On hiirulaisia, joka lähtenyt on hiirulaista. Yksi ja hiirulaista, kaksi ja näppäimistöä tuolla ja näppäimistöä täällä ja akkuloita ja puhelimia ja purkkia ja kuppia ja pönttöjä. Tämmöistä joka puolella voi että. Jos tässä nyt katsoisi tuon päivittäisen mediatilanteen, mitä se sanoo. Ja katsotaan, häiräistä aurinkokin häikäisee tuossa sopivasti. Aurinkokin se siellä häikäisee minun silmään. Tai oikeastaan ei minun silmään, mutta tuota kameran linssiä tai tämän kännykän linssiä. Tämähän ei mikään kamera siis ole suinkaan tietystikään, koska kamerahan makaa tuolla ja minä en jaksa sitten käynnistellä. Kun se lataaminen kamerasta tuonne sitten tuonne noin YouTubeen kestää niin tolkuttoman pitkälti näin kaikki ne välivaiheineen, että tämä on tämä kännykkäjuttu on paljon nopeampi, vaikka tämä onkin paljon 10 miljoonaa kertaa varmaan huonompi kuva. Mutta ei se mitään. Tarkkuutta katsojan silmä sitten kehittää kyllä. Sellaista se on sitten. Tämä ei ole mitenkään kyynistä, mutta vähän semmoista sinne päin kääntyväistä sarkasmin, ironian ja tämmöisen muun välimuotoa tässä kohtaa, koska minua ketuttaa sen verran rankasti. Taas on ketuttanut vähän koko viikon ja jatkuu näköjään edelleenkin, mutta siitähän me ei oikeasti vaan päästä eroon millään. Johtuu se
semmoisista ympäristötekijöistä, tai oikeastaan minusta riippumattomista tekijöistä, millekä mä oon ilmeisesti niin kuin, no, oma vika, ha, semmoista sattuu. Mut katsellaan vali. Pistetään vali tonne nyt ja lopetetaan tässä kohtaa. Jos sais vielä huomenna jonkunlaisen päivityksen aikaiseksi ja sitten loppuisi taas vähäksi aikaa. Ja silleen. Et ei muuta kuin jatkakaa harjoittelemienne siellä kotonanne ja muualla ympäristössänne. Älkääkä tehkö niin kuin minä teen, koska sitten teilläkin menee paljon paskemmin. Jatkakaa te vaan silleen niin kuin elämätyyne rauhallisesti ja nauttikaa siitä, mitä teillä on, koska se voi olla ainutlaatuista, että sitä ei välttämättä toistu huomenna. Ja silleen. Mutta katellaan. Eläkää terveesti. Ja hei.